Hello, eli kyllä olen Katja edelleen Oulun kaupunginkirjastosta, ja nyt mulla on konsolipelit tosiaan mukana. Ja mulla on ehkä vähän samaa kuin tuossa mun musa-osiossa, eli mä nyt en puhu täällä esimerkiksi Elden Ringistä, taikka sitten Horizon Forbidden Westistä, taikka God of War Ragnarokista, jota en nyt tähän saanut, mutta se on kyllä siellä listalla myös. Nämä on siis kyllä ehdottomasti, kannattaa näihinkin tutustua, näihin isoihin AAA-peleihin ja näin, mutta mä halusin sitten puhua tässä muutamasta muusta pelistä. Toki nämä on sillei, varsinkin tuo yksi noista aika iso peli, koska ne konsolipeleissä ne indie-hitit on oikeasti monesti sitten vaan digijulkaisuja, joita ei sitten kirjastoon voi tietenkään hankkia, että me tarvitaan se fyysinen julkaisu siihen. Ja ensimmäisenä pelinä mulla on tämmöinen, joka on kyllä saanut hehkutusta sinänsä, mutta on kuitenkin indie-peli. Eli PlayStation 4:lle ja 5:lle Stray. Ja kannesta jo huomaatte, kuka on tämän pelin päähenkilö, eli tämmöinen ihana oranssiraitainen kissa. Tässä siis pelataan kissalla, eikä millään tämmöisellä niin kuin, animaatiokissalla, joka puhuisi tai muuta, vaan ihan tämmöisellä oikeannäköisellä kissalla, joka ei tosiaan puhu tai mitään. Tämä on tämmöinen seikkailupeli, ja jossa tämä tapahtuu semmoisessa maailmassa, jossa ei ole enää ihmisiä. Täällä on ainoastaan sitten sitä paikkaa asuttaa semmoiset robotit, jotka on alun perin ollut ihmisten apureina, mutta nyt se on sitten ainoastaan he siellä elää siellä kaupungissa. Muistuttaa vähän Kowloon Walled City ja sellainen slummikaupunki. Ja tämä kissa sitten joutuu sinne kaupunkiin, se elelee siellä jossain sen vähän laitamilla, mutta joutuu sitten sinne slummeihin ja tapaa siellä semmoisen pienen V12-droonin, joka sitten tulkkaa pelaajalle ne robottien puheet, koska tämä kissa ei tietenkään puhu, niin sitten se robotti tulkkaa ne. Ja sitten siellä robottien joukossa on semmoisia, jotka haluaisi pois sieltä slummikaupungista sinne yläpuoliseen kaupunkiin. He tietää jotain, että siellä on jotain, mutta sinne ei ole päässyt, koska se yläpuoli on lukittu. Sen jälkeen, kun on tapahtunut jotain kauheaa, eli sinne on tullut semmoisia zurg-olentoja, jotka sitten syö about kaiken. No, myös siellä on jotakin rakennuksia, jotka on sitten päällystetty sillä, niillä zurkeilla sitten, kun ne on näin. Niin sitten tosiaan sen jonkun tämmöisen katastrofin jälkeen se kaupungin yläpuoli on kokonaan sulkeutunut. Ja sitten tämä kissa ja se B12-drooni saa tavallaan tehtävän näiltä roboteilta sitten aukasta se kaupunki ja päästä sinne ylös. Tässä, vaikka tässä on niitä vihollisia muutamassa kohti, niin tämä on lähinnä semmoista, että saa itse rauhassa tutkiskella sitä paikkaa. Ja sitten siellä on pieniä pulmia, että pitää vaikka löytää se tietty esine, jotta pääsee vähän eteenpäin ja näin. Joten sille aika rauhallinen peli, että siinä on muutama semmoinen kohta, missä pitää sitten niitä pahiksia varoa, mutta muuten kyllä saa tutkailla aika rauhassa. Ja koska ollaan kissa, niin tässä voi myös maukua, voi raapia huonekaluja ja mattoja ja kiehnätä niiden robottien jaloissa. Ja siis esimerkiksi sillä maukumisella ei ole mitään pelillistä hyötyä, vaan se on ainoastaan huvin vuoksi siinä. Ja siinä on yhdellä napilla voi maukua. Ja tämä on siis ihan sama noista mahtavista miljoonaluokan peleistä. Minusta tämä oli viime vuoden Game of the Year ehdottomasti. Että jos nyt jonkun täältä jää mieleen, niin tosiaan tämä Stray. Että tämä on aika lyhyt peli myös, että niin kuin ei tarvitse käyttää tunteja ja tunteja ja tunteja, vaan tämän saa sitten muutamassa tunnissa pelattua läpi. Aivan ihana. Sitten mulla on toinen söpöpeli, kun mulla oli siinä otsikossa oli niitä söpöjä, jatkoja ja taktisia. Ja tämä on nyt sitten se mun niin kuin isoin peli näistä, sillä tätä Kirby on kyllä aivan tämmöinen jo pitkään peleissä seikkaillut hahmo, eli Nintendo Switchille, Kirby and the Forgotten Land. Kirby-hahmo niin vietti nyt viime vuonna 30-vuotissynttäreitään, eli ensimmäinen peli julkaistiin 30 vuotta sitten, ja yhtenä sitten juhlistuksena oli tämä uusi peli. Ja tämä on tämmöinen toimintaseikkailu. Nämä on yleensä ollut nämä Kirby-pelit sivulta kuvattuja, mutta nyt ollaan sitten kunnolla 3D:nä. Ja tässä on semmoinen tarina, että tämä Kirby joutuu sieltä omalta planeetaltaan johonkin outolle planeetalle, ja sinne joutuu myös sen kavereita, joita sitten pitää pelastaa. Tässä on semmoisia teemotettuja kenttäkokonaisuuksia, että vaikka talvikentät ja näin, ja sitten lopussa on pomotappelu, niin kuin näissä Kirby-peleissä yleensä, että vaikka ollaan siirrytty siihen 3D-juttuun, niin silleen aika samanlainen kaava kuin jos on pelannut näitä aikaisempiakin pelejä.
Ja Kirby voi edelleen nielasta viholliset ja kopioida niiden kyvyt. Eli sitten saa vaikka miekan, jos nielasee semmoisen tietynlaisen monsterin sieltä. Mutta tässä on sitten uutuutena, että niitä kykyjä voi kehittää, että niistä saa sitten parempia. Ja toisena uutuutena tähän peliin on tuotu sitten semmoinen mouthful mode, joka on aika hauska. Siinä se Kirby sitten ei nielaisekaan sitä asiaa kokonaan, vaan se esimerkiksi ottaa vaan semmoisen auton muodon ja sitten vaikka voi päristellä sillä autolla menemään. Vähän hankala selittää, mutta se on todella söpöä sekin. Tämä on aivan ihana. Tämä on siis, ja tätä voi pelata myös kahdestaan, eli tämä on niin kuin silleen, ei pelata vastakkain, vaan tosiaan yhdessä. Toinen voi pelata tällä Kirbyllä ja toinen sitten sen kaverilla Pandana Battle Dealillä. Eli sitten jos vaikka joku vähän perheen pienempikin haluaa pelata, niin sitten voi olla itse auttamassa siinä tällä tavalla. Aivan ihana tämäkin. Sitten oli ne taktiset siinä mun otsikossa. Mulla on tämmöinen, tämäkin on Nintendo Switchille, Triangle Strategy, pelin nimi. Tämä oli alun perin tämän pelin projektinimi, oli silleen, että minun Project Triangle Strategy, ja kaikki odotti, että sille tulee ehkä joku toinen nimi. No ei tullut, mutta ei nimellä väliä, tämä on silti hyvä peli. Eli tämä on sitten tämmöinen tämän toisen pelin, tämmöinen Tactics Ogre, josta tuli viime vuonna myös tämmöinen remaster, eli niin kuin uutuusversio silleen vähän parannellulla grafiikoilla ja muuta. Tämä on tosiaan alun perin ilmestynyt 90-luvulla, mutta nyt tosiaan uusi versio, tätäkin kannattaa pelata. Eli tämä on tosiaan semmoinen ruudukkopohjainen niin kuin taktiikka-roolipeli. Ja tämä on tosiaan tehty sitten hyvin samalla tyylillä kuin tuo. Nämä näyttääkin aika samanlaisilta. Ja tässä on kuitenkin myös tosi iso painotus sillä tarinalla, eli tämä on sille aika hidas peli. Tässä kuunnellaan tosi paljon dialogia ja luetaan sitä tarinaa, että jos se ei inspaa, niin sitten kannattaa ehkä tarttua tuon Tactics Ogreen, mutta kyllä tässäkin pääsee tosiaan tappelemaan. Ja se on hyvä siinä vuorolla, siis saa ottaa vuorolla niin kauan aikaa kuin vaan tarvii, että tämä ei ole siis mikään nopeatempoinen peli, että sopii semmoisillekin, joilla ei ehkä reaktio, niin kuin nopeus ole se juttu. Tässä on kulunut 30 vuotta semmoisesta suolan ja raudan sodasta, mutta edelleen niiden valtioiden välillä siellä on semmoista jännitettä, jotka sitten tässä pelin aikana vähän tulehtuu lisää ja sitten siellä selvitellään näitä kaikkia kiistoja, mitä onkaan. Tässä on päähenkilönä tämmöinen Serenoa, joka on tuossa kannessakin, ja hän sitten lähtee tosiaan kavereidensa kanssa niitä kiistoja siellä selvittelemään. Ja tässä on sitten semmoinen hauska juttu, että on monta reittiä ja loppua, ja niihin reitteihin ja loppuihin päädytään sillä tavalla, että nämä Serenoa ja tämän kaverit äänestää aina, että mitä he haluaisivat tehdä. Ja sitten vähän ennen sitä äänestystä tämä Serenoa voi käydä puhumassa niille kavereille ja ehkä vielä koittaa kääntää niiden pään. Eli jos ajattelee, että no minä haluan mennä auttamaan näitä tyyppejä, mutta nämä mun kaverit ajattelevat, että mennään auttamaan tuota toista, niin sitten voi vähän koittaa, että näin. Mutta ne saattaakin olla sitten, että ei ne muutakaan sitä mieltä. Se riippuu siitä, että mitä keskusteluja siellä on käynyt aikaisemmin siinä pelissä, että mitä niille pystyy sanomaan niille kavereille, että voiko niiden pään kääntää vai ei. Eli tämä on tosiaan, mä tykkäsin tästä tosi paljon, mä ootin tätä just sen takia, että tämä on semmoinen tuon Tactics Ogren tapainen peli. Myös jos joku on pelannut Final Fantasy Tacticsia, niin se on samalla kaavalla tehty, eli sen tyylinen peli. Koska näitä ei ole ollut niin kuin nyt tässä vähän aikaa, että niitä tuli silloin Ysärillä ja tällei. Mutta sitten ne on oikeastaan ollut tämmöinen ruudukkopohjainen taktiikka pelaaminen, oikeastaan ollut vaan Fire Emblem-sarjan niin kuin myötä. Mutta tämä on nyt sitten semmoista niin kuin vähän erilaista kuitenkin, niin odotin tämä kovasti ja tykkäsin kyllä kovasti. Ja tosiaan, jos sitten haluaa sitä, tässäkin on tässä Tactics Ogressa tarinaa tietenkin, mutta että jos vähän enemmän haluaa sitä nimenomaan sitä taistelupuolta painottaa, niin sitten voi pelata tätä. Paljon tuli hyviä pelejä ja noihin mä tutustun. Jos ette mihinkään muuhun tutustu, niin tutustukaa tuohon Strayhin. Yes. Kiitos.